No niin. Hei, meidän podcasti varmaan yksi taas mielenkiintoisimpia tapoja tehdä tätä podcastia alkaa tänään. Kyllä. Tällä aiheella. Elikkä aiheena, niin kuin varmaan videosta nyt huomanneena, niin tier-listi-aika. Nämähän on kivoja juttuja, mitä aika moni ihminen on tehnyt, niin päätettiin nyt tehdä sun kanssa niin koulukirjoista tämmönen tier list. Kyllä, joo. Näitä tier-listejä on netti täynnä, missä on tämä tietty taulukko ja sitten sinne asetellaan asioita, että siihen paremmusjärjestykset, kuinka hyviä ne on. Ja olen nähnyt vaikka, että urheilijoista on tehty tällaisia tai elokuvista tai pikaruokaravintolaketjuista tai mistä ikinä. Että nämähän on niin kuin ihan hullu suosittuja netissä, niin tehdään me nyt sitten niinkin mielenkiintoisesta aiheesta kuin koulukirjoista. Yllättäen. Kyllä. Ja sen sijaan, että meillä olisi nämä normaali se kirjainarvosteluasteikko, että S on paras ja niin edelleen, niin meillä on täällä tietenkin kouluarvosanat alkaen erinomaisesta ja päättyy sitten tuonne hylättyyn. Kyllä, eli 4–10 tai 10–4, miten haluaa ajatella. Kyllä. Käydään parit semmoiset reunaehdot, säännöt läpi tähän alkuun, eli nyt arvostellaan kirjasarjoja, koska jos tuolla olisi esimerkiksi ympäristöoppikirja Pisarasta, niin Pisara 1, 2, 3, 4, 5, 6 kaikki erikseen, niin tämä jakso olisi 4,5 tuntia pitkä, ja me tuskin saataisiin ihan hirveän suuria eroja näiden kirjojen välille, että ne olisi sitten kaikki siinä samassa tierissä keskenään, niin mitä järkeä siinä olisi? Juuri näin. Joten sieltä löytyy ainoastaan niin kuin yksi kirja aina tuosta kirjasarjasta, mutta vaikka tuolla nyt on kuvana vaikka Pisara 3, niin tarkoitamme siis koko Pisara-sarjaa, emme ainoastaan tuota Pisara 3-kirjaa juuri. Nämä kirjat, mitä täällä on valittu ihan sillä perusteella, että nämä on sellaisia, mistä meillä on kokemuksia, joko jommalla kummalla meillä tai molemmilla on niistä kokemuksia, että meidän on turha arvioida kirjoja, joista meillä ei ole minkäänlaista kokemusta. Tämän lisäksi, että otetaan huomioon se ihan perustekstikirja, niin myös tehtäväkirja, jos siitä on kokemusta, ja muu nettimatskut, mitä löytyy, ehkä kokeet, ehkä muut tällaiset, mitä siihen arvosteluun kannattaa ottaa huomioon. Kyllä, juurikin näin. Kyllä, ja onkohan siinä lätisty jo tarpeeksi, pitäisiköhän siinä mennä jo ensimmäisen kirjan pariin, ja katsotaan, että mikä tänään on operaation kaikista paras, ja mikä saa sitten se päivän, en sano rumaan sanaa, mutta sanotaan, että päivän kehnoimman arvosanan sitten. Kyllä. Näistä kirjoista. Mutta koska minä olen herrasmies, niin minä tietenkin annan Miika sinun aloittaa, joten kerrohan sieltä kirja. No minähän aloitan tietenkin tämmöisellä kirjalla kuin Matematiikan oivaltaja. Oivaltaja. Ja ennen kuin annan tuon oman arvosanani siitä, niin kerron hieman, että mistä tämä niin kuin, oma ajatteluni tähän lähtee. Joo, voin heti alkuun sanoa, että minulla ei ole kokemusta oivaltajasta, joten nyt luotan täysin Miikan sanoihin. Elikkä erittäin hyvä tämmöinen, olen käyttänyt siis 2 vuotta 1. ja 2. ja on niin kuin alkuopetukseen tarpeeksi tehtävää oleva kirja, elikkä suhteellisen paksu, selkeät, selvästi puhutut kaikki mahdollinen materiaali, eli kun näissä matematiikan kirjoissa yleensä on opetusvideot, niin nämä on hoidettu todella hyvin, just näin selkeästi ja to the point. Ja lisätehtävä löytyy oikein kattavasti myös, eli niille nopeimmille tyypeille, jotka vetelee niin kaikki hommat niin kuin vartissa läpi, niin löytyy sitten lisätehtävää. Ja kokeissakin pääasiat hyvin esillä, ja just näiden tämän oman koetyökalun avulla löytyy kokeet aika helposti, myös opettajaoppaista. Niin kuin suhteellisen helposti. No, nyt sitten kumminkin annan vähän risua tästä, että siinä on kuitenkin, kun oppilaat kehittyy, niin todella vähän tehtävää. Siinä on pahimmillaan 4 tehtävää per aukeama. Okay. Ja viimeinen tehtävä on aina tämmöinen ajattelutehtävä. Eli se ei ole tätä niin kuin perusasiaa, mitä on vaikka, jos käydään vaikka yhteenlaskua, on 10 yritystä yhteenlaskussa, niin se 4. voi olla semmoinen, että no, sulla on tämän ja tämän verran painoja, kuinka paljon painoja sä tälle toiselle puolelle vaakaa, että se tasapainottuu. Eli onko siinä niin tällaista mekaanista laskemista liian vähän? Aivan järkyttävän liian vähän, että pulmanratkontaa ja soveltamista tulee aivan liian aikaisin.
Se on niin kuin ehkä isoin. Ja sitten mikä mua henkilökohtaisesti riepoo on siinä se, että siinä ei käytetä lukuja tietyissä aihealueissa kovin hyvin. Että jos esimerkiksi meillä on vertailua asioista, niin siellä vertaillaan jotakin karhuja ja ilveksiä. Tyylisiä, eli siellä vertaillaan esimerkiksi eläimiä. Joo. Mikä on mun mielestä, tai palloja tai jotakin muuta, että tavallaan ei käytetä numeroita ollenkaan, mikä on mun mielestä varsinkin alussa todella huono juttu. Mä en tykkää siitä. Ja niin mä haluaisin tähän paljon enemmän parannusta sen osalta, että sieltä tulisi ne oikeat opetusmetodit vähän enemmän esille. No myös sitten tämä ekstra materiaali, mitä myös matikassa tulee paljon, on näitä numerolappuja ja on yleensä viivottimet saadaan ja kertotaulut ja tämmöiset, niin ne on semmoisessa kirjekuoressa, mikä tulee sen kirjan mukana. Ja sitten kun yritetään, no otetaanpa sitä kirjekuoresta nyt ne numerolaput, niin kaikki lähtee niille kirjekuorille ja sitten avataan kirjekuori ja otetaan kaikki ja nyt meillä on nämä tässä, nämä loput takaisin. Se menee 10 minuuttia, vartti tunnista, varsinkin kun pienten kanssa ollaan. Niin menee tunnista aivan hirveän kauan aikaa, niin ei niitä tullut käytettyä, kun se oli aivan hirveä häslinki alkaa käyttää niitä. Osaatko sanoa tuosta oivaltajien kokeesta, että onko siinä joku tietty perusrunko, että kokeet on aina tietynlaisia? Kyllä on jo, että hyvin, eli siellä tulee ne perustehtävät ensin ja sitten se loppuu yleensä semmoiseen jyvät akanoista tehtävään. Eli siinä on oikeasti hankala tehtävä. Siis se voi olla jopa vähän heidän sen yleisen tason yläpuolella oleva tehtävä. Ja sillä katsotaan, että kuka siitä saa maksimipisteet, niin sitten on jo ihan hyvin kehittynyt. Joo. Onko koetyökalua muokata kokeita haluamanlaisekseen? On kyllä jo, että ja voit vaihtaa esimerkiksi niitä tehtävien paikkoja ja erilaisia tehtäviä on jonkun verran. Mutta siinäkin on vain ne tietyt tehtävät, mitä voit vaihtaa, niin kuin tiettyihin tehtäviin, mihin pystyt vaihtamaan. Joo. Niin tämmöinen, mutta muuten, että semmoinen, koska tämä on aika tämmöinen semi, niin mä laittaisin itse tämän oivaltajan arvosanalle niin tyydyttävä. Tyydyttävä. Eli 7. Se on, että kehtaa käyttää, että et ole joutunut vaatimaan uutta kirjaa, mutta toisaalta ei haittaiskaan vaihtaa. No ei, ja myöhemmin sitten käyväänkin tämä kirja, mihin olen nimittäin vaihtanut. Okei, no niin. Eli, mutta kumminkin menee ainakin alkuopetuksessa erittäin hyvin. No niin. Se onkin hyvä tuo oivaltaja aloittaa sitten tyydyttävä, että meillä on joku referenssi. Kyllä. No entäs tuolla? Mikäs sulla sun ensimmäinen? Mä voisin otetaan nyt tuo Milli tuosta sitten, otetaan sieltä toinen matematiikan kirja. Millillä olen opettanut matematiikkaa muistaakseni aina, joten se on aika tuttu kirja minulle. Millissä, jos lähtee vaikka hyvistä puolista liikkeelle, niin Millissä on ensinnäkin opettajan kannalta, niin siellä on hyvin työkalut. Sieltä löytyy joka kappaleen kohdalta aina opetusanimaatio, missä näkyy, että miten laskut lasketaan ja ne numerot siellä liikkuu ja siinä tulee tekstiä näytölle ja kerrotaan, miten kaikki tapahtuu. Sen lisäksi siellä on aina sellaisia harjoituksia, mitkä voi heijastaa taululle ja laskea oppilaiden kanssa yhdessä. Nämä on ihan mulla vakiokäytössä. Sen lisäksi löytyy sitten ihan niin kuin hervoton määrä kaikkia työkaluja, murtokakkupalasista, 100 taulukkoihin sun muihin, mitä voi käyttää oppilaiden kanssa. Oikein hyvä juttu. Siinä on selvä rakenne siinä kirjassa, että joka kappale on 2 aukeamaa pitkä. Ja ensimmäisellä aukeamalla on sitä peruslaskemista. Ainakin ekalla sivulla, toisella sivulla saattaa tulla jo vähän sanallista. Toinen aukeama on sitten tämmöisiä niin kuin abstraktiimpia tehtäviä, ja sieltä löytyy myös aina tämä mökki-kotitehtävä-osio, josta mä niin kuin tykkään, on helppo sanoa oppilaille, että laittakaa mökki 15 läksyksi, ja kaikki tietää, että mikä se on. Kyllä. Niin tämä on minusta niin kuin selvä ja toimiva rakenne. Joka kappaleesta löytyy aina monisteita, mitä voi tulostaa, minusta se on oikein hyvä asia, niitä yleensä minusta onko peräti 3 monistetta per kappale, eli se on minusta oikein mukava. Joskus tuntuu siltä, että siinä niitä peruslaskutoimituksia voisi olla minun mielestä vähän enemmänkin. Se näkyy esimerkiksi vähän vaikeammissa aiheissa, missä niitä ihan semmoisia, kun oppilailla saattaa olla vaikka ihan jo kertotaulut hukassa, ja että on kertotauluja allekkain, niin siinä on sitten pari hassua tällaista
7 kertaa 12 tyylisiä hyviä lämpötehtäviä, ja sitten hypätäänkin, että se on jo 49 kertaa 72, ja sitten me kerrataan jo sadoilla, ja et siinä sitten oppilaat, joille matematiikka ei ole vahvuus, niin saattaa jäädä jumiin jo siinä niin kuin ensimmäisen tehtävään tai viimeistään siihen kakkostehtävään. Ehkä mä toivoisin, että se ei olisi niin kova sitten se vaikeustason harppaus siinä, kun kuitenkin, niin kuin sanoin, että joka kappale on 2 aukeamaa, niin se että toinen aukeama on pelkästään tällaisia niin kuin abstrakteja tehtäviä, sanallisia tehtäviä tai muita loogisia päättelykykyjä vaativia, niin minusta se on vähän turhan paljon. Että arvioin, mikä on seuraava luku tässä helminauhassa. Niin kyllä mä vähän niin toivoisin, että vitsi, että olisipa tämä vielä jakokulmatehtävä. Niin kyllä, että haluaisin niitä just näitä perustavan laatuisia tehtäviä, niin kuin mitkä on sen kappaleen aiheenkin sisällä olevia, että niitä haluaisit lisää sinne. Niin, kyllä, haluaisin. Ja sitten semmoinen, mikä mulla on vähän tökkinyt, eli millissäkin on selvä tuo koerunko. Koe on aina 2-sivuinen. Ensimmäinen sivu on mekaanista laskemista ja toinen sivu on sitten näitä soveltavia tehtäviä, eli sanallisia tehtäviä. Ja ne on jaettu niin, että ekalta sivulta voi saada 15 pistettä ja toiselta sivulta voi saada 15, eli yhteensä 30. Tarkoittaa sitä, että jos oppilas saa 15 pistettä kokeesta, niin hän saa 7. Niin siinä on siis yhtä suuri painoarvo on näillä soveltavilla loogisilla päättelytehtävillä kuin mekaanisella laskemisella. Sitten kun soveltavat tehtävät, varsinkin kun mennään 5. ja 6. luokalle, niin saattaa olla jo aika haastavia. Niin aika monesti on käynyt niin, että oppilas saattaa saada ekalta sivulta jopa 10 pistettä 15, ja sitten hän saa toiselta sivulta 0, koska hän ei ole ymmärtänyt niitä sanallisia tehtäviä. Tai saa 1 tai 2. Siinä on minusta niin epäsuhta siinä kokeessa, että kuinka paljon siinä on sitä soveltamista sanallisia tehtäviä verrattuna, kun taas kirjassa niin sanallisia tehtäviä on yleensä niin kuin, reippaasti vähemmän kuin näitä peruslaskutoimituksia. Pystyisitkö painottamaan kokeeseen enemmän näitä peruslaskutoimituksia esimerkiksi, onko siinä millissä koetyökalu minkälainen, että niin kuin tuossa kysyt multakin, niin onko mahdollista muuttaa esimerkiksi enemmän sinne peruslaskutoimituksen suuntaan? Sulla on koepohja, missä on ne koetehtävät, ja sä voit jokaista tehtävästä eriyttää ylöspäin tai alaspäin, mutta siinä on ne vaihtoehdot. Okei. Eli sama tehtävä, mutta joko hankalampi tai helpompi versio. Niin, joo. Kyllä. Eli siitä mä toivoisin, että siinä olisi ehkä vähän variaatiota, että ne niin päättelytehtävät, soveltavat tehtävät ei olisi puolet kokeen pisteistä. Mutta tämä on mun henkilökohtainen näkemys. Joku voi ajatella, että se on hyvä juttu, että se on näin. Mutta mun mielestä Mille on oikein niin hyvä kirja kuitenkin. Ja se tarjoaa todella paljon kaiken näköistä. Ja takaa löytyy ekstra tehtäviä ja kaikkea. Musta se on kivan näköinen. Joten mulla ei ole ollut valittamista. Oliko sulla Millistä kokemusta tai sanottavaa? Ei yhtään, ei ole minullakaan, ei ole, niin kuin Tatulla ei ollut oivaltaista, niin mulla ei ole Millistä kokemusta ollenkaan. Niin, mä olen nyt jopa näin rutiinallinen. Mä laitan Milli, minusta se on kiitettävä matematiikan kirja. Ei ole ollut valittamista muuten, että kaikki on toiminut. Hyvä Milli ja Millin kehittämistiimi. Hyvä. No, jos saan taas vuoron ja näin, niin lyön vielä kärkeen tuo meikäläisenkin toinen matikan kirja, eli Laskupolku. Laskupolku on erittäin uusi, se on tullut tänä vuonna. Tänä vuonna? Se on tämän vuoden ensimmäistä kertaa, ykköset ja kolmoset saivat tänä vuonna laskupolun, jos halusivat. Ja meille rehtorimme myönsi työparini kanssa, että me saadaan kolmosella testata tämä laskupolku. Ai että. Ja muistatko kustantajaa, että ei varmaan ole... Onko näiden isojen talojen? On, Sanoma Proon. Okay, Proon kirja on. Noniin. Ja tästä nyt mä oon tykännyt tästä. Okay. Tästä on erittäin laaja kirja. Tämä on ensinnäkin iso. Se on varmaan aika, niin kuin jos, en tiedä minkä milli, mutta oivaltaja on semmoinen aika pieni, mutta paksu. Niin tämä on ehkä tämmöinen paljon isompi, semmoinen niin kuin ihan opus, semmoinen niin kuin tietokirja. Abouttia kokonaan, että se on aika iso. Onko siinä koko lukuvuosi yksissä kanssa? Puolet. Joo. Hienosti väritetty, hienosti oikein mukava, mutta se, mistä mä oon erityisesti tykännyt, niin on, että se kirja eriyttää ylös ja alaspäin itse. Oho. Joo, eka aukeama on semmoinen sitä perusjuttua, mistä mä tykkään. Siellä on paljon tekemistä, siellä on tosi monta tehtävää, paljon enemmän kuin oivaltajassa. Ja ne on perustehtäviä. Siellä ei siis ole tämmöistä mietiskelytehtävää.
Sen jälkeen, kun se on tehty se eka aukeama, niin oppilas saa itse värittää semmoisen pienen mittarin, ja siinä on semmoinen kuin tassu- ja pilvipolku. Ja riippuen, mitä se oppilas on värittänyt, kun se avaa seuraavan aukeaman, siellä on just sille polulle tarkoitettuja tehtäviä. Oho. Eli tassupolulla ne on ne, jotka tarvii vielä reeniä siinä normijutussa, ja sitten on pilvipolulla, jotka osaa jo sen normijutun, niin tässä on vähän hankalampaa tekemistä. Ja kaikki loppujen lopuksi päättyy sitten semmoiseen mietiskelytehtävään sitten ihan vasta lopussa. Ja siellä on myös tämmöinen oma reppuhomma. Onko siinä selvä rakenne, että kuinka pitkä yksi kappale vai vaihteleeko se? Se on selvä, se on 2 aukeamaa pitkä, niin kuin näissä taitaa olla kaikissa matikan kirjoissa melkein, myös Oivaltajassa oli niin 2. Niin se on varmaan se 2 aikaisemmin, että 2 aukeamaa. Joo. Mutta nyt on niin kuin täynnä pelkästään sitä perustehtävää. Ja myös ne pilvi- ja tassupolun tehtävät, niin ne on myös niin kuin sitä perustehtävää. Että sille mietitään enemmän, mutta se on silti sieltä syvältä sisimmästään kumminkin sitä aihetta, mitä olette käsitellyt sillä tunnilla. Ja mä oon tykännyt tästä erittäin paljon. Tää on niin kuin yksi mun lempparijuttuja niin kuin pitkään aikaan, niin kuin mitä kirjassa on, mitä kirja on antanut. Okei. Niin, mä oon tykännyt tästä. Ja myös ekstra materiaali on helpompi saatavilla. Se on nyt siellä kirjan lopussa. Eli kaikkia ne on irrotettavia. 100 taulut, 1000 taulut, kaikki tämmöiset. Ne on irrotettavia sieltä kirjan takkaa. Mikä on sellainen oivaltaja-ihmiselle niin tosi iso juttu, kun ei tarvitse enää tapella niiden tosi iso oivallus. Niin, oivallus, että ei tarvitse tapella kirjekuorien kanssa. Niin nämä on sellaiset niinku isoimmat jutut, mistä mä oon tykännyt. Mä oon tykännyt todella paljon sitä kirjasta. Siinä on myös selkeät opetusvideot. Siinä ei kaikesta ole opetusvideoita, mikä oli ihan mielenkiintoinen. Että semmoista helpommissa asioissa on semmoinen opetusanimaatio, missä sä itse opettajana vähän niin kuin kontrolloit, kuinka nopeasti mennään eteenpäin. Ja sitten taas on tämmöisiä opetusvideoita. Ja siinä opetusvideossa on aina semmoiset hahmot, jotka seikkailee. Ja ne käy näitä just läpi niin kuin semmoisella niin kuin omalla tyylillään. Ja mun mielestä se on tosi kiinnostavaa, ainakin ollut oppilaat on tykännyt. Okay. Se on ollut mukavampi seurata, kun oivaltajassa on semmoinen monotoninen ääni, joka sanoo, että 3 + 2 on 5. Tästä niin kuin tämmöinen, mikä on selkeä ja hyvä, mutta vähän monotoninen. Niin tässä on semmoisia hahmoja, jotka mietiskelee ja tekee ja oivalletaan yhdessä. Ja se antaa myös, se video pausettaa välillä itsensä tietyllä tavalla ja sinne saa esimerkiksi miettiä, että hei, mitä mieltä sä oot, että mikä voisi olla vastaus tässä. Ja sitten saadaan miettiä yhdessä vähän aikaa. Ja, että se on tosi hyvä myös se tavallaan opetusjuttu siellä. Mutta sitten vähän edelleen, tämä on ehkä vähän kaikkien matikan kirjojen ongelma, tämä jotkut asiat selitetään niin hankalasti. Että on tosi hankalalla tavalla selitetään tiettyjä asioita, kuten kymmenylitykset ja tämmöiset. Mutta se on ehkä vähän kaikkien matikan kirjojen vika, ja se edelleenkin on tässä kirjassa myös se. Joo, niin se oli tuossa Millissäkin. Kyllä. Ihan samalla tavalla, että tuntuu, että välillä on sellaisia apukaavioita ja kuvioita, mitkä ei muuta tee kuin sekoita oppilaita. Kyllä, juuri näin, että silloin mä oon joutunut välillä tekemään, että vetääkää yli ja menkää eteenpäin, että ei jäädä puntaroimaan. Mutta muuten niin, ja sitten vielä, että lisätehtäviä tässä kirjassa ei ole hirveästi. On semmoisia aivopähkinätehtäviä. Eli se on vähän niin kuin tungittu sinne niin kuin aina lisäreiksi näitä. Mutta miten mä oon itse huomannut, niin niiden polkujen avulla ne lisätehtävät vähän niin kuin on jo siinä kirjassa sisällä jo valmiiksi siinä kappaleessa, kun sitä tehtävää on niin paljon. Mulla on tällä hetkellä 1 oppilas tullut, onko 2 vai 3 kertaa koko tämän alkulukuvuoden aikana sanomaan, että mä sain tehtyä kaikki. Joo. Eli hyvin paljon tekemistä on, että ei lopu tekeminen tunnilla. Okay. Niin oon tykännyt, että tämä on ollut erittäin hyvä. Että, että kun kumminkin ei ihan perfekto ole, mutta kyllä mä annan tälle, tämä on mun 1 lempparikirjoista, niin tämä on mulle erinomainen. Erinomainen. Kyllä, minä annan tälle erinomaisen. Tämä on, nyt jo minä annan tälle erinomaisen. Tämä on erittäin hyvä kirja. Ja Sanoma Prolle ja tälle kehittäjätiimille tosi iso kiitos ja pyrin saamaan muutkin ymmärtämään, että vaihtakaa tähän kirjaan, tämä on oikeasti hyvä. Okei, mahtavaa. Joo. No nyt on korkattu jo se erinomainenkin sieltä. Kyllä. Ja pitää kyllä itsekin perehtyä kirjaan, kuulosti hyvältä tuo itse eriyttäminen, mitä se tekee.
Mä voisin ottaa tuolta vaikuttajan. Oho. Joo. Vaikuttaja on siis yhteiskuntaopin kirja-ala koulussa 5-6-luokilla. Taitaa olla 4-luokillakin ehkä joskus. Mä olen siis opettanut vaikuttaja ykköstä, niin olen opettanut sitä sekä 4-luokille että 5-luokille, koska meidän koulussa tuli semmoinen muutos, että yhteiskuntaoppi alkaakin vasta 5:lla, kun se aikaisemmin alkoi 4. luokalla. Kyllä. Mä en tällä hetkellä en siis tiedä, että miten se valtakunnallisesti on, että ehkä joillakin alkaa 4:lla, joillakin 5:lla. Mutta meillä on 4:lla ainakin. Joo, no niin. Mutta yhteiskuntaoppi on, se on lähtökohtaisesti jo vähän vaikea aine 5-luokkalaisille ja varsinkin 4-luokkalaisille. Että puhutaan sellaisista asioista, että minulla on joskus joku huoltajakin sanonut, että vaikea auttaa näissä tehtävissä, kun emme itsekään tiedä, että kuinka usein on eduskuntavaalit tai kuinka usein on kuntavaalit tai kuinka monta kansanedustajaa on töissä eduskuntatalolla. Ja aikuisetkaan ei välttämättä niin tiedä ulkomuistista näitä, niin sitten on vuonna 10-vuotiailla olla aika vaikeita paikkoja. Et se pitää ottaa huomioon, mutta vaikuttajakirjassa kappaleet on 1 aukeaman pituisia. Ensimmäinen sivu on aina joku tarina, missä seikkailee joku Minttu tai Sakari, ja hän sitten, vaikka tuossa kappaleen aihe on vaikuttaminen yhteiskunnassa, niin sitten siinä kerrotaan sitäkin Mintusta, Sakarista, Paavosta tai Birgitasta, jotka siinä sitten hakeutuvat jonnekin oppilaskunnan hallitukseen ja siellä vaikuttavat ja näin. Ja sitten toinen sivu on sitten sitä niin kuin itse tietotekstiä, missä kerrotaan vaikka just sitten näistä erilaisista vaaleista tai mitä vaikuttaminen on tai mikä on yhteiskunta. Ja se kirja on aika pieni kooltaan, joka tarkoittaa, että sivut on aika pieniä, joten sivuilla on aika vähän tekstiä. Ja sitten yleensä joka kappaleen lopussa on 3 tehtävää, joita tykkään sitten antaa kotitehtäviksi. Mutta näistä yleensä kaksi ensimmäistä liittyy siihen niin kuin tietotekstiosuuteen, ja 3. liittyy ehkä siihen tarinaan, mitä Minttu olisi voinut tehdä toisin oppilaskunnan hallituksen kokouksessa. Tai sitten se on joku ota selvää, kuinka paljon Suomessa on asukkaita. Ja tämä on minun mielestä niin kuin suuri ongelma, että tehtäviä on aika vähän, ja sitten mä en tykkää siitä, että jos ne kappaleen tehtävät on tasoa ota selvää tai pohdi parin kanssa. Nämä on niin kuin hirveimpiä tapoja, miten toteuttaa tehtävät kappaleessa, koska kun oppilas menee kotiin, niin hän ei voi parin kanssa tehdä tehtäviä. Mä en myöskään ehkä haluaisi, no totta kai niin tiedon etsintä on hyvä juttu, mutta mä en haluaisi niin velvoittaa siihen, että joku 4-luokkalaiset joutuu käyttämään puhelinta ja internettiä, että ne saa kotitehtävät tehtyä. Siinä joku mulla vähän tökkii. Mieluiten se puhelin on kaukana siitä pisteestä, missä tehdään niitä kotitehtäviä. Tämä kirja on myös minun mielestä aika ruma, suoraan sanottuna. Sivut on valkoiset ja sitten siellä saattaa olla 1 tai 2 kuvaa aiheesta. Tehtäväkirja on ihan ok, että siinä ei ole sillä tavalla mitään vikaa. Se ei ole mitenkään nätisti väritetty tai mitään, mutta ehkä sitä kautta halvempi, en tiedä, en ole katsonut kirjahintaa. Monesti siellä on ristikkotehtävä, etsi kappaleen sanoja. Ja sieltäkin sitten löytyy näitä tehtäviä, että ota selvää netistä, että missä maissa on kuningas tyylisesti. Eli haluaisit vähän niin kuin tehtäviin enemmän semmoista niin kuin aiheeseen liittyvää ja semmoista, mitä pystyy itsenäisesti tekemään, mieluummin kuin tämmöisiä vähän niin kuin soveltavampia tai ryhmässä tehtäviä. Joo, kyllä. Ja sitten tämä kirja on täysin, koska minusta näitä pitää myös arvioida, arvioinnissa pitää ottaa huomioon myös se, että toimiiko se tekstikirja itsessään kirjana. Ja minusta vaikuttajakirja ei toimi, siis se tarvii tehtäväkirjan, koska siinä tekstikirjassa on niin hintsusti mitään. Kyllä. Että se on, että jos tunnilla luette sen kappaleen, mitä sanoin, että se on aika lyhyt, niin, ja sitten jos teette tehtäviä, niin sitten kotitehtäviä. Ja sitten jos haluat antaa ne kotitehtäväksi, niin okei, mitä me tehdään loppuaika? Toki niistä kappaleista löytyy siis tällaisia jonkun verran tämmöisiä oikein väärin väittämiä, mitä voit tehdä oppilaiden kanssa. Saako Suomessa kiusata ketään? Kyllä ei. No niin, kuka tietää tyylisiä. Ja sitten siellä on myös tällaisia Hesarin videoita, missä haastatellaan jotain lapsiasiavaltuutettua, että hän kertoo työstään. Joka on tietenkin ihan kiva lisä, mutta tuntia et saisi sillä aikaiseksi. No tuntia en saisi sillä aikaiseksi ja monesti olen joutunut tekemään omaa materiaalia tähän kylkeen niin kuin helpottamaan ja kuvittamaan, että miltä se eduskuntatalo näyttää ja miltä se sali näyttää ja Kyllä. Kaikkea tällaisia, että kun minusta niitä ei välillä ole sieltä oikein kunnolla löytynyt. Jännä. Joo, niin
Ja jotkut asiat sitten on minun mielestä vähän liian vaikeita ehkä tuon ikäisille, että ei ole minusta hirveän hyvä kirja vaikuttaja. Ja nyt joudun vaikuttaessa miettimään, no mä voin korjata jälkeenkin päin mutta ehkä vaikuttaja voisi olla sellainen kohtalainen ehkä, ellei välttävä. No laitetaan se nyt tuonne kohtalaiseksi, mutta mielellään käyttäisi jotain toista kirjaa. Kyllä. No, minäpä korkkaan näin Jumalan katseen edessä minun käyttämäni uskonnon kirjan. Ja alakoulussa en ota tässä nyt ihan tiedoksi, vaan en ota tässä nyt yläkoulun kirjaa, vaikka sitäkin opetan, keskitymme nyt alakoulun kirjoihin, niin aarre on meillä nyt käytössä sitten alakoulun puolella. No. Joo, aarre. Nosteletko kulmakarvoja, koska se on niin erinomainen kirja? Laitaanko se suoraan tuonne erinomaiseen? Kyllä se on nyt tälleen kristillisesti sanottuna, niin taivas ei ole ainakaan tälle se oikea paikka. Elikkä siis, jos nyt kumminkin aloitetaan tällä positiivisilla, elikkä... Niitäkö on? No on niitä ihan siis yllättävänkin paljon, että ainakin on kristinuskoon liittyviä tarinoita löytyy niin kuin aarteista aika hyvinkin ja aika monipuolisesti. Että käydään aika Abrahamit läpi ja Joosefit ja tietenkin totta kai Jeesuksen syntymiset ja tämmöiset, mutta ja Jeesuksen teoista myös löytyy niin kuin paljon, tai ainakin jonkin verran, niin mikä on ihan hyvä. Mä oon tykännyt siitä, että se on ollut moninainen ainakin, ja löytyy sitten kirkkopyhiä ja miksi joulua vietetään ja näin. Että ihan siinä mielessä, että se matsku on hyvä. Nettimateriaali myös johdattelee ihan hyvin siihen hommaan, on monipuolista tekemistä myös siellä. Vähän tietenkin niin kuin tälleen nettityylisesti joudutaan, eli minä ohjaan ja oppilaat sitten saneilee, että pitää tehdään tehtävässä. Ja välillä on ihan hyviä videoitakin mukana niin kuin aiheeseen liittyen, mistä on tykännyt, että nettimateriaali on ihan hyvä. Ja moraalioppiaine jokaiselle kappaleelle. Se jopa aloitetaan se kappale semmoisella pohdintakysymyksellä. Esimerkiksi, voin ottaa tämänpäiväisen, että miten valtaa voi käyttää väärin. Okay. Että siellä on ihan hyviä, niin kuin nämä pohditaan niin kuin pienten kanssa vähän, että mitä se valta on ja miten sitä käytetään väärin. Ja sitten on tarina Joosefista, kun veljet, jotka myyvät hänet orjaksi, niin tulevat Egyptiin, missä hän on jo käskynhaltija ja hän sitten vähän koettelee veljiään. Niin tämmöinen tarina sitten siihen päälle, niin se oli ihan mielestäni oikein hyvä. Hyviä tämmöisiä. No, mutta sitten nämä miinukset, eli tehtäväkirjassa välillä aivan siis järkyttävän huonoja tehtäviä. Okei. Joo, siis siellä on ihan siis semmoista liipalaabaa ja tämmöistä, millä ei niinku mitään, kukaan ei hyödy siitä yhtään millään tavalla. Että se ei välttämättä ole edes niinku siihen aiheeseen liittyvää. Ne menee välillä aiheen vierestä ne jutut. Ne voi olla jotenkin tosi niinku hankalasti ymmärrettäviä ja muutenkin semmoisia niinku inhottavia tehdä. Että ne ei niinku ole semmoista niinku normaalia, mitä voisi uskonnosta odottaa. Sitten taas on niitä hyviä yhdistelytehtäviä ja ehkä termiselittämisiä, mutta aika paljon on semmoista turhanpäiväistä. Onko ne, osaatko selittää, onko ne jotain väritystehtäviä? Joo, ne on vähän niin kuin väritystehtäviä ja sitten semmoisia niin kuin, vähän, että etsi kuvasta väärin, mikä on väärin ja tämmöisiä tosi niin kuin omituisia tehtäviä niin kuin siltä tulee esille. Toinen on myös siinä nettimatskussa, niin siellä on myös paljon niin kuin esimerkiksi lauluja, virsiä. Joo. Ja itsessään se ei ole huono asia, ei missään nimessä, mutta ne ei liity millään tavalla mihinkään. Se on vaan semmoinen, että kiva laulu tässä laulussa. En mä ole käyttänyt, en mä pysty mitenkään niin kuin yhdistämään niitä, että tavallaan mitä varten ne on siellä. Joo. Että siellä ei ole tavallaan semmoista niin kuin pedagogista merkitystä millään tavalla niin kuin opettajan näkökulmasta. Että siellä on paljon tämmöistä myös. Tarinat myös voisi olla pitempiä. Eli mä oon joutunut välillä käyttämään, mulla onneksi on omiakin materiaaleja, missä mä voin esimerkiksi kertoa pidemmin sen tarinan, mikä on vaikka ollut. Ja mä oon välillä oppijoilta kysynytkin, että haluaako ne pitkä vai lyhyen tarina? Haluaako ne kirjan tarina vai minun tarina? Niin välillä on ollut, että me halutaan pitkä. Ja sitten mä luen niin kuin
luen sitä tarinaa ja eläydyn siihen ja vähän draaman avulla sitten siellä. Niin siitä ne on tykännyt, mutta esimerkiksi, että ne myös on tosi lyhyitä ja sitten ne jää vähän välillä pintapuolisiksi ne tietyt asiat. Ja jos meillä on vaikka joku aihe, joku kiusaaminen tai niin tämmöinen toisen alistaminen vähän, niin kuin, että sä et saa käskyttää ihmistä, niin siinä on semmoinen, ne käy niin nopeasti, siinä ei tavallaan niin kuin, joku käskyttää, käy hakemassa kaupasta meille kokista, hakee kokista, meillä on ihan auto alle. Voi ei, mennä siihen autolle, kaikki voi fine. Se oli siinä se moraalioppi, oli, että älä käskytä ketään. Okei, niin kuin, joo, ymmärrän mitä haetaan, mutta on vähän heikosti, että miksi, että miten se tarina niin, että se tarina vähän niin loppuu kesken ja näin, että käydään vähän niin kuin liian nopeasti asioita ja sitten kun se tarina on semmoinen muutaman sivun pituinen, missä on muutama kuva, niin ei se oikein himottele se kirjakaan ihan hirveästi. Joo. Ja meillä ei ole tehtäväkirjoja muutenkaan käytössä, ikävä kyllä, että ei ole kaikilla oma. Niin sen takia aarteille ikävä kyllä, en nyt ihan uhkaa ehkä hylättyä, mutta kyllä mä sen sinne välttäväksi vitoseksi laitan. Okei. Että se pelastuu pikkusen noilla tarinoilla, koska siinä on kuitenkin niin kattavasti niitä tarinoita. Joo. Vaikka olinkin aluksi miettinyt, että nelonen tästä tulee ihan selvästi, mutta nyt kun tätä miettiessä tässä ja näin, että olihan tällainen näitä ihan hyviäkin asioita, niin vitonen riittää tälle, mutta ei ole todellakaan kovin hyvä uskonnon kirja. No niin, joo. No niin, meillähän näyttää nyt siltä, että kun 5 kirjaa on laitettu, niin kaikilla on tuommoinen oma lokero siellä, että 1 erinomaisessa, 1 kiitettävässä, 1 tyydyttävässä, 1 kohtalaisessa ja 1 välttävässä. Mä voisin sitten puhua Pisarasta, ja se on tietenkin sullekin tuttu kirja, kyllä, niin me voidaan tässä niin ihan yhdistää meidän näkemykset. Mutta jos mä aloittaisin, niin Pisara on minusta ihan toimiva kirja. Siinä on joka kappale on yhden aukeaman mittainen. Ja sillä ensimmäisellä sivulla on yleensä joku otsikko, joku tämmöinen vähän niin kuin ingressi, ja sitten siinä on pari kuvaa. Ja sitten on se toinen sivu, missä on sitten se tietoteksti, missä selitetään ne asiat. Ja tärkeimmät sanat sieltä on tummennettu, joka on niin kuin mukava juttu. Ja sitten siinä on se tietoboksi, tärkeimmät asiat. Sekin on hyvä. Yleensä kappaleista löytyy minun kokemuksen mukaan aika niin kuin hyvin tehtäviä, että niitä voi antaa sitten kotiläksyksi tai tehdä tunnilla. Kirjan takaa löytyy myös karttakuvia, löytyy maailmankarttaa, löytyy joka maanosa erikseen. Se on minusta oikein hyvä ja tehtävät myös tehtäväkirjassakin hyödyntää, että avaa sivu 106 ja katsoo Aasian karttaa, niin, kyllä. Niin päästä tekemään. Eli karttatehtävät siellä on oikein hyviä ja minusta muutenkin nuo tehtäväkirjan tehtävät on pääosin monipuolisia. Siellä ei ole niinku tiedonhakua, että ota selvää, josta mä niin en tykkää, mutta että siellä on vaikka, että tutki karttaa ja katso tämä diagrammia ja yhdistä oikeat asiat keskenään. Mutta tämä kuulostaa varmaan siltä, että se on ihan niinku superhyvä kirja mun mielestä, mutta sano sä tähän väliin sun kokemuksia Pisarasta. No, mulla on vähän samantapaiset kyllä, että kappaleet on just ihan tarpeeksi ihan ok, että ne on tarpeeksi pitkiä, varsinkin ne oli vähän pienemmille. Mä puhun, tässä on ihan hyvä tulee, kun sä oot vähän isompia, mä oon vähän pienempien kanssa. Joo. Niin ne kappaleet on meille ihan hyvät. Siellä on myös sitten just monipuolisesti tekemistä, eli esimerkiksi nyt me ollaan käyty kasveja ja kaloja läpi, niin siellä on esimerkiksi tunnistamistehtäviä. Joo. Että tunnistetaan kaloja, tunnistetaan kasveja. Sitten on myös tämmöinen, että valitse jokin kasvi ja kerro siitä. Täällä näillä sivuilla on tekstikirjassa apua tähän asiaan. Että siellä on tosi monipuolisesti sitä, että mä oon kyllä itsekin tykännyt siitä, mutta en ota sulta Riikaa Thunderia, mutta se on itsellekin vähän ja semmoinen ok. Jää vähän tälle tasolle, että joo, se on. Joo. Mä mietin, että mitä Pisarassa voisi olla jotenkin paremmin, että voisiko se olla jotenkin ehkä asteen nätimpi se kirja. Ehkä mä jotenkin, siinä on jotakin kappaleita noilla isommilla, missä kun aihe saattaa olla Lähi-Itä tai Kiina ja Japani, ja ne on aika semmoisia laajoja aiheita, niin mä joskus toivoisin, että
himskatti, että rikkokaa nyt sitä kaavaa, että voi aukeama nyt olla enemmän kuin sen 2 sivua, että Kyllä. revitelkää, laittakaa 2 aukeamaa. Niin sitten se on se aina se sama, ja sitten välillä se on aika niin kuin täyteen ahdettu sitä tekstiä, ehkä vähän niin kuin pintapuolisesti käydään näitä juttuja välillä läpi noiden isompien kanssa. Mutta en mä oikein sillä tavalla keksi siitä niin kuin valittamistakaan, mutta se ei vaan jostain syystä ei ole niin kuin minun suosikkikirja, että ehkä sen olisi hauska sinne niin kuin noissa sähköisiin materiaaleihin saada enemmän vielä jotain tehtäviä tai kuvia tai videoita, että kun käydään jotain eläimiäkin läpi tai että minkä on monsuunialue, niin olisi niin hienoa, jos voisi videolta sen niin kuin näyttää. Ja sitten monesti joutuu itse kaivelemaan niitä sitten, en tietenkään YouTubesta, koska YouTube-videotahan ei opettajat saa näyttää luokalle, mutta tekijäoikeusvapaista ympäristöistä näytän sitten niitä monsuunisateita. Että kun mä mietin, että onko se hyvä vai kiitettävä. Mä kallistusin enemmän tonne hyvän puolelle, ainakin henkilökohtaisesti itse, että se on semmoinen kirja, että se on niinku 8. Se ei tee mitään ihan siis niinku erinomaisesti, mutta se ei tee myöskään mitään ihan niinku 4-5 tasolla, niinku 5-6 tasolla, että ihan päin honkia. Et se on just siinä sopivasti keskellä, mutta se on pikkusen parempi kuin se tyydyttävä. Se on ihan pikkusen parempi, että se menee sinne hyvän puolelle. Et se on hyvä kirja. Se on hyvä kirja, mä oon samaa mieltä. Se on nyt hyvä kirja ja pistetään se pisara on meistä hyvä ja näin meillä on se viimeinen kilokero täytetty, paitsi hylätty. Vielä. Niin vielä. Siellä on vielä on vielä 6 kirjaa jäljellä ja arvatkaapa mihin ne menee. No mä voisin sitten ottaa, tää on vähän tämmönen yhdistelmä nytten. Elikkä mä arvioin nämä molemmat samaan aikaan. Eli tämä on meidän tarinoiden aapinen että tarinoiden lukukirja. Nämä otin sen takia vähän erikseen, koska nämähän on vähän 2 erilaista, koska aapinen on se, milloin kun aloitetaan lukemaan käyvää kirjaa, miten näin, ja sitten lukukirja on taas sitten, kun lähdetään enemmän sitten sitä niin kuin kirjallisuutta ja sitten niin kuin äidinkieltä etenemään. Niin arvioin nämä nyt vähän niin kuin yhtenä asiana. Joo. Elikkä voi laittaa molemmat niin kuin samaan. Elikkä näissä molemmissa niin on todella kivat hahmot, hyvät tarinat. Ja siis on tykännyt tästä, että tässä on siis seikkailee tämmöinen mumuhahmo, tämmöinen keltainen örrimöykky, joka vaihtelee taskuansa tarvittaessa, kun minkälainen moodi hänellä on. Jos on surullinen, niin hänellä on musta taskuja, ja sitten iloinen, niin on punainen, taitaa olla keltainen, ja näin, että se riippuu aina tunteista, ja hän seikkailee tämmöisten lasten kanssa siellä semmoisessa kirjastossa. Ja tämän avulla päästään sitten tarinoiden avulla hyvin erilaisiin paikkoihin. Käytiin jopa yhdessä kohdassa esimerkiksi tämmöistä kuin maailman 7 ihmettä. Vanhat vai uudet? Vanhat. Eli nuo puutarhat ja Pisan kaltevat tori, kun tuo pyramidi ja Faroksen majakka ja nämä. Että siellä käytiin, ja siinä ei tietenkään käyty kaikkia, vaan muutama otettiin. Josta mä pääsin sitten vetämään, että hei, tiesitkö, mutta että on osa 7 ihmettä. Ja oppilaat oli tietenkin heti, että me halutaan tietää lisää, ja sitten mä pääsin siitä sitten tekemään sellaisen pienen ihmettelyaiheen sitten, kun katsottiin, että mitä ne 7 ihmettä on, niin se kirja antaa hyvin paljon mahdollisuuksia tämmöiseen. Mä oon tykkäsin siitä molemmat, että niin kuin päästään seikkailemaan niin monen erilaiseen paikkaan, mistä saadaan erilaisia ihmettelyaiheita aikaiseksi. Mä oon itse tykännyt tästä, se antaa opettajalle mun mielestä todella hyviä mahdollisuuksia tehdä. Joo. Hyvät nettimatskut tehtävineen, selityksineen, kaikki nettimatsku toimii tosi hyvin, todella ymmärrettävä ja tietenkin, ykkösellä tietenkin kirjan muodot ja tommoset toimii, tehtäväkirja toimii todella hyvin. Miinusta anna sen verran, että kokeet on lyhyitä, 1 sivun pituisia, niin se on aika lailla samat tehtävät, oli se sitten mikä vaan. Tietenkin ykkösellä kun tulee enemmän kirjaimia, niin enemmän kirjaimia tulee, mutta muuten aika lailla samanlaisia. Ei muutu hirveästi. Tai siis kokeet keskenään vai? Joo, kokeet keskenään, että ne ei muutu hirveästi niin toisinsa nähden. Vaikka asiatkin vähän muuttuisi, niin ne ei ihan hirveästi muutu toisinsa nähden. Kappaleet on hieman lyhyitä ja sitten tehtäviä on erittäin vähän.
Siis siis me käytiin tunnilla, että mä oon tehnyt niin kuin 45 minuutissa, niin me ollaan tehty 1 tehtävä. Että mä voin antaa toisen kotiin. Ja sitten taas toisella tunnilla, että me käydään 3. tehtävä tunnilla ja 4. kotiin. Että se on tosi huonosti tekemistä. Siis mä en ole tykännyt ollenkaan siitä, kuinka vähän tehtävää siinä on. Ja lukukirjassahan ei ole tehtäviä ollenkaan. Ainakaan sillä tavalla. Niin se on, ja varsinkin pienemmillä, niin se et oikein voikaan tehdä, kun ei ne ole vielä viikkotyöskentelyä, niin se et oikein voi antaakaan hirveästi niin kuin viikkotyöskentelyhommia. Me käydään sitten tunnilla niitä läpi sitten. Niin, mutta oon tykännyt tästä. Tämä on ollut mun mielestä hyvä kirja, niin mä annan tälle kyllä 8 myös. Tämä on ollut hyvä. Että ei myöskään niin kuin liian, en tee mitään erikoisen hyvin, mutta kumminkin ihan ok. Saat sen kuulostamaan ihan karsealta kirjalta noiden tehtävien takia, mutta kuitenkin 8. No siis tehtävät se on oikeastaan se isoin miinus, niin mä en halunnut miinustaa siltä kuitenkaan ihan hirveästi, koska mä oon muuten itse henkilökohtaisesti tykännyt tehdä just niiden tarinoiden takia. Ja me ollaan päästy aina uuteen siistiin aiheeseen, ja mä oon voinut vähän flexata omilla tiedoilla historiaa ja tämmöistä. Niin ehkä tässä on nostetaanpa se eri jo niin ehkä tässä on semmoinen pikkuinen oma hyväisyys tässä asiassa. Joo, saa ollakin. Sitten mä voisin tuolta napata vaikkapa, oliko sulla huimasta kokemusta? Ei ole huimasta kokemusta. No otetaanpa se huima sieltä sitten. Eli huima on siinä on tekstikirja ja tehtäväkirja. Tekstikirja on aivan täynnä tekstiä. Sieltä löytyy eri kirjoista. Aina kappaleessa käsitellään aina jotain pätkää jostakin kirjasta. Siellä on käyty tosi kattavasti läpi eri genrejä. Siellä on löytynyt skifi-kirjallisuutta ja kauhukirjallisuutta ja jännitystä ja dekkareita ja komedia ja mitä kaikkea, fantasiaa. Ne käydään tosi laajasti erilaisia kirjallisuustyylejä läpi. Olen kyllä tykännyt sieltä. Sen lisäksi sieltä löytyy esimerkiksi arvosteluja löytyy ja haastatteluja ja tällaisia, mitä oppilaat pääsee sitten lukemaan. Ja se kulkee ihan käsi kädessä noiden niin kuin tehtäväkirjan kanssa. Että jos siellä tekstikirjassa on aiheena joku haastattelu, niin sitten siellä tehtäväkirjassakin, että no okei, tee oma haastattelu ja tehdään oma arvostelu. Ja mekin katsottiin nyt leffa ja kirjoitettiin siitä sitten arvostelut. Ja sitten sieltä tämmöisiin kirjoitusprojekteihin, kuten vaikka arvostelun tekemiseen, niin sieltä löytyy sellainen aukeama, mihin sun pitää ensin suunnitella kirjan se arvostelu. Ei niin, että lähdet suoraan vaan kirjoittamaan, vaan sun pitää ensin miettiä, että no mitkä oli hyvät puolet, mitkä oli paremmat, mitä mieltä olet lavastuksesta, mitä olit musiikista mieltä. Ja, että tosi kattavasti ja hienosti on käyty ne läpi. Se kirja on ihan miellyttävän näköinen myös. Tehtäväkirja on väritetty hyvin ja aina jokainen kappale alkaa siitä, että siinä on ensin niin sivullisen verran niin teoriaa läpi, että siinä lukee vaikka ne sanaluokat, esimerkit niistä sanaluokista, sitten päässään tehtävien pariin. Se, kuinka hyvin tehtäviä on, niin se on jotenkin vaihtelee tosi sattumanvaraisesti. Eli se jostakin kappaleesta saattaa olla vaikka 3 sivua tehtäviä, joka on niin hyvä asia. Sitten joskus tuntuu, että on joku aihe, niin sitten siitä on 1 ja 2, ja sitten käännät sivuun, niin mennään uuteen aiheeseen. Tuntuu, että se vaihtelee tosi paljon. No, sähköiset matskut ei minun kokemuksen mukaan ole mitään hirveän hyviä. Tosi kiva olisi ennen koetta antaa, vaikka jos kokeessa on aiheena niin puheenvuorojen kirjoittaminen joko lainausmerkkejä käyttäen tai sitten ihan tällä puheenvuoroviivalla, niin sitten, että olisi kiva tulosta joku moniste ja antaa kertaavaksi tehtäväksi. No, sellaista monistetta ei ole olemassa. Aivan. Joten sitten kun ne tehtävät on tehty sinne tehtäväkirjaan, niin se on voi. Olisi kannattanut tehdä ajatuksen kerran. Eli se sitä vähän niin kuin laskee. Tuo tekstikirja on mun mielestä aivan todella hyvä. Tehtäväkirja on ihan hyvä. Niin ehkä semmoinen, eikö erinomaisen ja hyvän semmoinen välimaasto kiitettävä. No, se on kiitettävä. Ja minusta Huima on kiitettävä kirja. Ei ole ollut valittamista, mutta ei ihan en kehtaa sitä pistää tuon erinomaisen asti. Kyllä. Sen verran on itse kuullut siitä, että sitä on kehuttu myös meillä, vaikka ei meillä ole käytössä, mutta olen kuullut, että siitä on tykätty. Kyllä. Minun niin työkaveri käytännössä Huima ja Milli, että niitähän me käytetään eniten, niin molemmat on mulla tuolla kiitettävissä, niin ei ole ollut valittamista. No, se on hyvä juttu. On. No, mä nyt tuun sitten mulla on nyt yksi äikninkielen kirja tässä vielä
niin Hollilla ja se on tänä vuonna tullut uusi kipinä. Joo. Ja tämä on nyt sitten 3. luokan kirja ja no tää on nyt sitten Hylätty. aika lähelle. Joo, että siis taas positiiviset, hampurilaismalli, se otetaan. Elikkä on laajasti erilaisia kirjallisuuteen ja äidinkieleen liittyviä teemoja. Elikkä tarkoitan tällä sitä, että siellä samassa kappaleessa voidaan käydä samaan aikaan jotakin kieliopillista asiaa, mutta sitten voidaan esimerkiksi käydä vaikka kirjoittamiseen liittyviä asioita ja muita tämmöisiä teemoja. Siinä kulkee koko ajan tämmöinen oma tarina mukana koko sen kirjan läpi. Eli siinä on semmoinen oma tarina, jota aina silloin tällöin aina vähän pilastaan ja katsotaan, että mitä seuraavaksi tapahtuu, mikä on ihan mukava, että on joku idea, vähän jotakin mitä seurata. Koska niin nyt sitten siihen loppuukin, eli se on aivan järkyttävän hankalasti jaoteltu se kirja. Eli siellä voi olla yhtäkkiä, että meillä on vaikka ensin kerrataan 2. ja 1. ja 2. asiat, eli nämä ihan perustavat geminaatat, pitkät vokaalit, isot alkukirjaimet, kaikki tämmöiset virke. Sitten tulee joku pämähtää jostakin aivan niin kuin utopiasta, siihen tulee aiheeksi joku niin kuin sanaluokat yhtäkkiä tai joku muu vastaava, tämmöinen aivan niin kuin omituinen aihe tai joku parityöskentely. Näin pari luetaan. Sitten pitää teet tämmöiset laput, hymiö, pari liimaa sen kohtaan, mikä tekstissä nauratti itseä. Tämmöisiä tehtäviä. Mä oon niinku aivan ulapalla, että miten tämä niinku liittyy yhtään mihinkään. Okay. Että se on niinku, että sille on annettu niinku että sille pari lukemisillekin on annettu niinku oma osuus siellä. Ja sitten kun katsoo kokeita, niin kokeissa käydään läpi vaan niistä varmaan mitä meilläkin on aiheita ollut, 5-6 aihetta, niin 2 niistä tulee kokkeeseen. Okay. Eli siellä on yleensä just ne kielioppitaidot jotkut tämmöiset, että kaikki muu siihen ympärille, niin se on kaikkea ihan perusjuttu. Se on taas sitäkin jo höttöä, mitä voit käydä siinä samalla. Se on tosi huonosti jaoteltu. Sitä ei voi seurata ihan hirveän, niin kun, että sun pitää jättää välistä jotakin asioita. Sä et voi seurata sitä kronologisesti, koska sillä ei ole mitään järkeä siinä hommassa. Siinä ei ole mitään järkeä siinä kirjassa. Siis se ei toimi. Ja liian vähän tehtävää edelleen. Nyt kun ollaan 3, niin siinä on pikkusen enemmän, mutta melkeinpä saman verran kuin kun puhuin siitä tarinoiden kirjasta. Niin melkein saman verran tehtävää. Okay. Että siinä on todella vähän taas sitä tehtävää, että taas kerran niitä ei ole tarpeeksi niitä perustavanlaatuisia tehtäviä, mitkä liittyy siihen aiheeseen. Mä haluaisin niitä enemmän sinne. Ja kaikki tehtävät ei ole käyttökelpoisia. Jotkut niistä tehtävistä on vain yksinkertaisesti luku että tehtäväkirjassa, niin ne ei ole semmoisia, ne on just taas näitä, etsipä tietoa, niin ota selvää. Ja niin näitä mä en halua, varsinkaan 3, mä en todellakaan, kun jollakin ei välttämättä edes ole mitään nettimahdollisuutta. Silleen kotona, en mä halua antaa niitä, en mä voi antaa niitä, niin sitten pitää taas tehdä samalla kuin sinäkin silloin. Niin puhua se, että pitää sitten ottaa vaan tietyt tehtävät siellä ja tehdä vaan muutama. Niin mäkään en tykkää sitä yhtään. Ja liian vähän lukemiseen painottamista, eli niin kuin sanoit, se on se tarina. Joo. No se on silloin tällöin. Ei se on 12 kertaa se tulee siinä koko vuoden aikana. Okay. Se tarina, niin kuin tarinaosuus, se on joku aukeaman ehkä 3 sivua pitkä, aina se yksi osa. Se tulee 12 kertaa vuodessa esiin niin kuin siinä aikana, että sitä ei ole tarpeeksi. Ja joudun itse tekemään ja keksimään ylimääräisiä siitä aiheesta. Opettajaopas auttaa jonkun verran, se on ihan ok, siellä on ihan välillä ok, mutta sielläkin on taas selkeä ihan kaikki. Että joudut keksimään niin kuin itse niin kuin paljon myös. Niin. Ja nettimatsku on esitysmateriaali. Ei siellä oikein ole mitään ihmeellisiä juttuja. Että mieluummin itse kehittää, kun ottaa mitään näitä muita. Joo. Niin tää on erittäin heikko. Voi pojat. Hylätty. Hylätty? Joo. Mä en tykkää tästä kirjasta en siis yhtään.
Se menee. Se menee, nyt meni, roskakoriin. joo, kyllä, nyt piti heittää, koska siis mä en, varmasti niin kuin sanoin, on tässäkin plussia, mutta tää on jopa huonompi kuin Aare. Joo, ei se oikein riitä, että jos kirjoja ostetaan koululle, maksaa 40 kirjaa, että se oikein riitä, että siellä on jotakin plussia. Joo, ei, että kyllä, ja varsinkin kun puhutaan, mä ehkä myös painotan sen, että mikä on äidinkielen kirja, niin mä en tykkää tästä yhtään. Mä toivoisin, että meillä olisi esimerkiksi huima käytössä. Että tää ei ole minun mielestä. Tietenkin että sori, jos joku siellä on niinku uuden kipinä, niinku tää on ykkösfani, pahoittelen, siis syvästi, mutta mä inhoan tätä kirjaa. Onko Skipinä minkä tekemään? Onkohan valehtelenko? Ei kun nyt, otapa. Uskalletaanko veikata? Uskallanko veikata? Uskallan, muistan, Otavan. Otavan. Niin. Eli Otavan kirja on hylätty ja Sanoma Pron kirja on kiitettävä. Siinä on kova päänahka. Nyt mä joudun oikeuteen Otavalla, mutta ei se mitään. Joo, vähän tsemiä sinne, hei. Kyllä. No ja tsemiä nyt tuleekin, koska seuraavaksi mä otan foorumin. Ojentaisitko Miika? Ojennan tietenkin. Foorumin ja kuulkaa Suomen kansa. Tämä hiukan kärsinyt Forum-kirja. Tämä on ehkä paras koulukirja, mitä on ikinä tehty. Aha. Forum on aivan loistava kirja. Mä en pääse siitä yli enkä ympäri. Forum 5 ja 6 on mulle tuttuja ja ne on aivan mahtavia. Se mikä Forumissa on niin hyvää, niin Forumissa hyvää on se, että siinä on todella paljon tietoa, siinä on todella paljon tekstiä. Tekstiä on sen mukaan, mitä tarvii olla. Joku kappale saattaa olla aukeaman pitkä, joku kappale saattaa olla 3 aukeamaa pitkä, ihan riippuen siitä, että kuinka laaja se aihe on. Forum on ehkä niin kuin kaunein koulukirja, mitä on nähnyt. Lähes joka sivulta aukeamalta löytyy jotakin hienoja piirustuksia, jotka liittyy siihen aiheeseen. Joko se on egyptiläiset rakentamassa pyramidia tai sitten keskiaikaiset karnevaalit tai jotakin. Tosi yksityiskohtaisia piirroksia. Oppilaat tykkäähän katsoa, mitä kaikkea sieltä löytyy. Aivan loistavaa. Tärkeimmät sanat on tummennettu. Kappaleiden perästä löytyy yleensä monta tehtävää. Voi olla 4, 5 tai jopa 6 tehtävää. Eli tämä toimii tosi hyvin pelkästään näin. Tämä ei vaadi tehtäväkirjaa lainkaan mukaan, mutta se tehtäväkirja itsessään on myös aivan loistavaa totta kai. Siellä tehtäväkirjasta löytyy aika monipuolisesti erilaisia tehtäviä. Siellä on hyvällä tavalla soveltavia tehtäviä. Saattaa olla vaikka karttakuva Välimerestä ja kuvittele, että olet tällainen joku antiikin Kreikan aikainen viinikauppias ja purjehdippas, ja sinun pitäisi siis tehdä siis kynällä viivaa, mitä purjehdit. Ja purjehdit tästä kaupungista tuonne myymään viiniäsi ja sitten purjehdit takaisin, ja sitten siellä on tietenkin ihan perus sanaselitystehtäviä sun muuta. Tosi hyvä. Opettajan oppasta löytyy ihan älyttömästi niitä tekstiä, niin paljon, että mä en jaksanut edes lukea. Kaikkia nippelitietoa, että jos siellä kappaleessa mainitaan joku kuningas tai hallitsija nimeltä, niin sitten sä löydät heti niin kuin hänestä ties mitään mielenkiintoista tietoa tai jostakin vanhoista perinteistä. Niitä on kiva kertoa. Sieltä löytyy myös muistiinpano-osuus, minkä voit jakaa oppilaille, että kirjoittakaa kappaleiden tärkeimmät asiat ylös. Sekin löytyy sieltä. Joka kappaleesta löytyy myös selkotekstiosuus, minkä voi oppilaille tulostaa, jos oppilaalla on vaikka haasteita lukea pitkää tekstiä tai vaikka S2, niin se selkotekstiosuus on erittäin jees. Koetyökalu on täysin vapaasti kustomoitavissa. Sieltä löytyy liuta kysymyksiä, mistä saat valita, miten kokeen teet. Saat vapaasti muokata niitä itse ja määrittää, kuinka paljon pisteitä niistä saa. Onkohan jotain vielä sanomatta? Aistinko jo hieman erinomaiseen menevää kirjaa? No on, sanotaanko näin, että vahva tyydyttävä. Joo, katsokaa kuinka hienoa kaikkia kuvia. Tämä on vain esimerkki, ei mikään minun valikoima. Mutta tämä on jotenkin ihan mahtava kirja. Tämä menee heittämällä mulla erinomaiseen. Mahtavaa. Hyvä Forum. Tämä kanssa on aina ilo työskennellä. On jonkun verran kokemusta muista markkinoiden vaihtoehdoista ja yleensä on katsonut niitä, että ne on jonkin verran ankeita tuohon foorumiin verrattuna. Joo, meilläkin tuo on käytössä, sen tiedän, vaikka en ole vielä itse päässyt opettamaan, mutta näillä sanoillasi niin ehdottomasti odotan, että pääsen jossakin vaiheessa 5-6, että pääsen opettamaan tällä kirjalla. Joo, kyllä, voin suositella. Kun se meillä käytössäkin on. Mutta hienoa. No, mulla olisi vielä 2 pahamaineista kirjaa. Joo. Ja mulla olisi tämmöinen kuin Come With Me. Joo. Tämä on myös
Tämä on ollut meillä ykkös-kakkosella, mutta tämä on nyt tullut uutena tänä vuonna 3. Joo. Ja me ollaan päästykin oman kollegani kanssa viemään nyt tätä, että tästä tulee tämä seuraava englannin kielen ihan niin kuin sarja koko meidän koululla. Te olette valintanne tehneet. Me olemme valintamme tehneet. Ja no, oliko tämä oikein vai väärä valinta, niin mielestäni oikein. Joo. Erittäin värikäs, erittäin tiivis, hyvä kirja. Tietenkin nyt uutena kirjana menee vähän aikaa vielä totutella, mutta hyvät hahmot. Seurataan tämmöisiä ötököitä, ja nyt sitten 3. tuli mukaan tämmöiset ihmishahmot. Todella hyvin jäsentyy kappaleet, eli selkeästi löytyy tämmöinen warm-up, eli vähän harjoitellaan, warm-upataan siellä sanoja. Niissä on aina joku teema, kuten vertailuhommat, eli iso, pieni, big and small. Sitten voi olla esimerkiksi huoneet, niin kuin talossa, että minkälaisia living room, bedroom, attic näitä. Ja sitten on vähän huonekaluja siihen päälle. Et siinä on aina joku tämmöinen idea niissä, että mitä harjoitellaan. Todella hyvät laulut. Siis jos jotakin tälle annan, niin on se, että laulut on todella meneviä. Siis siellä on ihan oikeasti laajasta laitaan. Ja vedetään tunteella. Ja vedetään. Siis voin sanoa, että niin kun varsinkin siellä alemmassa, kun opeteltiin numeroita, mä en ole kenenkään kuullut laulavan englannin kielen 1–10 numeroita semmoisella tunteella, mitä tämä laulaja veti. Että hän veti semmoisella heavy rocki meiningillä. Ja se oli aivan mahtava. Ja nyt nämä muutkin, niin siellä on ollut vaikka mistä, siellä on ollut vähän räppiä, on ollut rockia, vähän semmoista poppia, vähän chillimpää, niin kuin kaikkia mahdollisia genrejä myös, niin mä oon jotenkin tykännyt, ja oppilaathan on aivan kikseissä. Ja kaikki laulaa mukana, ja siinä samalla oppii, niin niissä on aina se kappaleen aihe niin kuin biisinä, niin kuin in a nutshell, niin kuin pähkinänkuoressa. Niin se on hyvä. Sitten on sanastoa, vähän sen käydään kappaleen läpi, ja lopuksi vielä sitten, lopussa on vielä ihan, vetään kaikki yhteen, tämmöinen language corner, vetään kaikki yhteen, ja vielä ennen sitä niin on kielioppiasia. Siellä on yleensä aina joku olla-verbi tai joku muu vastaava tämmöinen kielioppillisesti tärkeä asia, mikä käydään sitten omana osionaan siellä ihan. Hyvät videot myöskin, kun harjoitellaan esimerkiksi ääntämyksiä, niin siinä myös heidän ikäiset lapset näyttää, että miten se äännetään. Okay. Eli jos on, että onko bark vai onko park, niin kuin, että miten se tulee, niin kuin, miten se oikeasti kuulostaa, miltä se kuulostaa. Ja sitten yhdessä harjoitellaan, niin todella on tykännyt. Tosi värikäs kirja, tosi mukava. Edelleen niin kun toivoisin, jos jotakin antaisin, niin ehkä voisi olla pikkusen pitemmät ne tarinat. Kun ne tarinat on oikeasti aika hyvin ääninäyteltyjä, ne on hyvin tehtyjä, niin toivoisin, että ne olisi pikkusen pitemmät. Kun kuvitus on kumminkin niin hyvä, niin toivoisin, että olisi pikkusen pitemmät, että olisi vähän pitempää tekstiä. Siellä on mahdollisuus pitempään tekstiin, mutta se on siellä nettimatskuissa. Se ei ole niin kuin siinä kirjassa, vaan se on niin kuin nettimatskuun, että me pitäisi yhdessä katsoa vaan se pitkä teksti. Okay. Että se on vähän semmoinen, mitä mä ehkä toivoisin enemmän. Mutta muuten mä oon erittäin paljon tykännyt tästä kirjasta, mutta siinä on kumminkin, se on kumminkin sen verran, että ei ihan mene en heitä erinomaisen, niin kuin heitin laskupolun, vaan tää menee mulla kiitettävään. Kiitettävä. Oikein hyvä kiitettävä englannin kielen kirja. Ja erittäin hyvät niin, kaikki, molemmat textbook että workbook, eli molemmat kirjat toimii erittäin hyvin keskenään. No niin, joo. Siellä on kiitettävissä on jo melkein ruuhkaa, kun sieltä löytyy milliä ja huimaa ja come with meitä. Mutta voin luvata, että seuraava kirja ei mene kiitettävään. Meillä on sitten Sydän. Oliko kokemusta? No meillähän on myös koulussa tämä, ja mä oon vuoden ainakin noin 1 vuoden opettanut sitä myös, että hieman on. Miten sen nyt sillä tavalla sanoisi? Se on jotenkin ankea kirja. Se on, minusta on paras, mä puhuin yhden kollegan kanssa tästä aiheesta vasta tuolla opettajahuoneessa, ja me tultiin siihen tulokseen, että se on kevyt. Sydän on, se on kevyt kirja. Siinä siellä ei ole paljon
sisältöä, se on aika jotenkin ohkaisen oloinen. Sitä on tietenkin vähän vaikea kritisoida siitä, koska se on varmaan periaatteessa ihan niin nykyopsin mukainen, mutta se on ihan älyttömän eettispainotteinen. Ja sieltä niin kuitenkin, että kun meillä on tämä niin uskontokuntakohtainen uskonnonopetus, mihin kaikkien tarvitsee osallistua, ja sitten eli minäkin opetan niin Evlut-uskontoa, ja sitten me otetaan uskonnonkirja käteen, ja tuntuu, että joka ikinen kappale käsittelee sitä, että miten olla hyvä kaveri. Kyllä. Tai sitten ihmisoikeudet, älä syrji ketään, tai tätä luokkaa. Ja sitten mä mietin, että missä vaiheessa tässä tulee se uskonnollinen oppi. Kyllä, missä se evlutti näkyy. Niin. Että kakkosluokan sydämessä, niin siellä näitä jonkin verran näitä Raamatun keskeisiä tarinoita löytyy sieltä kirjan takaa, mutta nekin pitää opettaa vähän itse osata bongata sieltä, että jos niitä haluaa vaikka lukea tai näytellä tai jotakin. Ja sitten mutta kutosluokan kirjassa niitä ei ole käytännössä ollenkaan. Siellä käydään, että elämänkaaren juhlia käydään läpi ja vähän tapoja ja perinteitä, mutta kyllä se kristillinen oppi loistaa poissaolollaan tuolta. Enkä mä tarkoita, että sen tulisi olla jotenkin paatoksellista, mutta minusta on outoa, että jos opiskellaan jonkun uskonnon tapoja, perinteitä ja historiaa, niitäkin aika vähäisen, mutta jos niitä opiskellaan, niin me ei opiskella, mistä se uskonto kertoo. Ainakaan minun mielestä riittävällä tasolla. Voi pojat, kun joka kappaleen kakkostehtävä alkaa sanoilla pohdi Pariisi kanssa, niin ei voi antaa kotitehtäväksi. Ja sitten ne on tyyliin tällaisia, kirjoita virkkeet loppuun. Olen onnellinen kuin ... Olen surullinen kuin ... Voit Niin. kuvitella, kun tarkistat niitä oppilaiden vastauksia. Olen onnellinen, kun pelaan jalkapalloa. No niin, hienoa. Niin, että miten että pelaat jalkapalloa on hieno homma, mutta niin. että miten tämä liittyy Evluttiin? Varmaan tämmöinen kysymys tulee, että miten tämä liittyy kirkolliseen näkökulmaan. Niin, kyllä. Ja sitten se kirja ei minusta ole mitenkään hirveän hyvän näköinen, valkoiset sivut, jonkin verran valokuvia, mutta että esimerkiksi verrattuna tuohon foorumiin, missä on kuvitettu todella hienosti kaikki, tästä sitä ei löydy. Se, mistä minä olen tykännyt ja oppilaat on tykännyt, täällä on jonkin verran siellä opettajamatskussa on tämmöisiä keskustelutehtäviä vaikka, että menet tuolle puolelle luokkaan, jos olet samaa mieltä ja tuolle puolelle, jos olet eri mieltä ja taululle lävähtää joku väite, ne on oikein kivoja, mutta kokonaisuudessaan niin köykäinen kirja. Kokeet on minun mielestä aika kevyitä, vähän turhan sellaisia, miten sen sanoisi. Se tosi vähän joutuu kirjoittamaan, 2 sivua ehkä pitkiä. Siellä on ehkä yksi semmoinen ajatuskarttatehtävä, kun yksi semmoinen ei joudu kirjoittamaan pari virkettä, mutta muuten musta on tosi liian kevyitä tapauksia. Kyllä. Onko sulla jotain? Ei mulla hirveästi, mä oon sitä niin vähän opettanut ja mä oikeastaan vaihdoin siinä loppuajasta sen aarteeseen. Joo. Kun mä luulin aluksi, että mun pitää käyttää sitä sydäntä, mutta sain sitten tietää, että meillä on aarre, niin mä vaihoin in a heartbeat. Joo, vaikka siihen. aarrekin on välttävä, mutta in a heartbeat. Mutta se ei ole, mutta sen kanssa kumminkin pärjää. Mutta että tuo sydän mulla on ihan samat nuo, että sillä on niin paljon eettisyyttä ja eettistä pohdintaa ja semmoista koko ajan, vähän niin kuin, ihan suoraan sanottuna ET-opiskelua, elämänkatsomustietoon liittyviä asioita. Että se on melkeinpä sama, että onko se kummalla tunnilla vaan, kun sulla on tommoinen kirja käytössä. Joku voi tietenkin tykätä, että on, mutta mä en kyllä itse. Mä haluaisin, että Evlut-uskonnon tunnilla niin käydään oikeasti niitä tarinoita läpi, käydään sen Evlutin moraalietiikkaa läpi, että mistä ne tulee. Että voidaan lukea vaikka, että miksi kristitty antaa anteeksi tietyissä asioissa ja näin. Mun mielestä ne on paljon parempia kuin tuo, että mennään pelkällä hyvä kaverityylillä ja muista, että kaikilla ihmisillä on ihmisoikeusjuttuilla. Niin ne käydään muutenkin ihan muissa asioissa läpi, niin mä en ymmärrä, miksi ne on pitänyt tunkea tuohon uskontoon vielä tuolla tavalla. Niin. Mä sanoisin, että tietenkin tuon nykyopsikin, se on varmaan nykyopsin mukainen, niin kuin sanoin, että tietenkin niillä säännöillä pelataan, mitkä on annettu. Kyllä. Ehkä mä sanoisin, että sydän on ehkä se on kohtalainen uskonnon kirja. Oho. Mä en haluaisi sitä ehkä välttäväänkään heittää, koska sitten tuntuu, että joka ikinen uskonnon kirja. Tästä puuttuu vielä siis tähtikirja, ja se vasta huono olikin, että tuntuu niin sydämestä ottaa, jos meidän valtakunnan paras uskonnon kirja pääsee välttävä kategoria.
ehkä se olisi sitten se kohtalainen. Mä laittaisin sen välttämään. No laitetaan se välttämään. Laitatko välttämään? Laitetaan se välttämään. Ja nyt kun katson tätä listaa, niin joudun tekemään vielä sellaisen ylituomaripäätöksen, että tuo vaikuttaja, jonka laitoin siis tuonne kohtalaiseen, Joo. niin unohdin sanoa, että vaikuttajan yhteiskuntaopin kokeet siinä on aivan hirvittävän huonoja. Okei. Siellä on luetun ymmärtämistehtävä, missä sun pitää lukea tekstiä ja vastaa siihen kysymykseen. Se on sellainen, mihin tietenkään et voi niin lukea etukäteen. Se ei liity välttämättä niihin opiskeltaviin aiheisiin ollenkaan. Sitten siinä on toinenkin tehtävä, joka on luetun ymmärtäminen, mutta se on vähän lyhyempi ja siinä yleensä kerrotaan jostakin 4 lapsen välisistä riidoista ja kysymykset on tasoa. Jos sinä olisit Santtu, niin mitä sanoisit Jontulle? Ja sitten minun pitää arvioida niitä vastaukset, kuinka hyviä ne on minun mielestäni. No aivan hirveä tehtävä. Aivan hirveä. Ja sen takia vaikuttaja putoaa ihan kokeiden takia välttävään. Okei, no niin. Joten hyvät naiset ja herrat, meidän listamme on nyt valmis. Miltä se näyttää, Totu? No sehän näyttää siltä, että siellä erinomaisista löytyy Laskupolku ja Forum. Kiitettävistä löytyy Milli, Huima ja Come With Me. Hyviä kirjoja ovat Pisara ja oliko tuo Tarinoiden Aapinen. Kyllä. Tyydyttävä on Oivaltaja. Kohtalaisessa ei löydy mitään. Välttävästä löytyy Aarre, Sydän ja Vaikuttaja. Ja hylätty kirja on Kipinä. Joo. Että uskonnon kirjat sai aika selkään tässä meidän tierlistissä. No sai kyllä, mutta ja jännä, kun tätäkin, toki ne on niin täysin mielipidekysymyksiä. Kyllä. Että näistä voi joka opettaja olla eri mieltä, mutta jännä, että kuinka samalta kustantajalta tulee meidän mielestä hyvin erilaatuisia kirjoja, niin sekin on mielenkiintoista. On, kyllä. Näinhän se on. Että tietenkin tässäkin just niin kuin sanoit mielipide, jotkuthan tykkää enemmän Otavan, osa tässä Sanoma Proon matskusta. Mä oon tällä hetkellä ehkä enemmän tuonne Sanoma Pro maailmaan kytköksissä enemmän. Niin Joo. Mä tykkään ehkä heidän kirjahommista enemmän. Joo, ja se on vähän vaikea noilla niin pienemmillä tekijöillä haastaa näitä isoja ihan nettimatskujen takia, että kuinka hyviä kaikki, että sieltä Sanoma Prosta kaikki pingelit sun muut, että sit on tosi vaikea niin horjuttaa sitä. Kyllä. Mutta nyt on lätisty ehkä jo tästä tarpeeksi, näköjään videolla on mittaakin ihan huikea määrä, mutta kiitos, jos olet vielä tässä vaiheessa mukana ja ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Seuraavaan kertaan kaikille. Moro. Moro.